Ei voi ladata. Miksei? Liian iso tiedosto. Tarvii muistitikku. Hei, terve. Päivää. Tulin Mitäs saisi olla? hakemaan muistitikkua, kun ei oikein mahu noin. Onkos mitä laatuvaatimuksia, kuinka isoa tikkua? No, aika iso. Tulee kumminkin niinku hyvin paljon näitä videoita latailtua. Kyllä, tiedän mitä tarkoitatte. Meillä nyt jos tikkuja, niin mä voisin tässä samalla tehdä. Onko se joku uusi tikku? Tää on tämmönen vähän jykevämpi tikku. 157 gigaa. No, se on vähän ehkä turhan siihen paljon mahtuu leffa poikineen. Katsotaan, täällä on sit meiltä löytyy myös tämmönen Onko tässä jotain muita ominaisuuksia sit kanssa? HD, joo, että siihen voit tallentaa ihan niinku jos mä täältä nyt luen sulle, niin kyllä tää ihan niinku oikeestaan niin LED-valot vilkkuu välkkyy ja voit tunkea televisioon ja Mut ei tuu niinku epilepsia kohtauksia. en tiedä, että miten on ja sit jos tilaat nyt Kurssivihko 3 kirjallisuuden keinoja ja tulkintaa tulee kaupan päälle tähän. Ei tee niinku mitään Ja pienempää. jos tilaat vielä niinku nopeammin, niin saat tän tulostimen. Laserjetin ja pistetään siihen niinku hyvän mielen lisää niin paperia. Ei en kyllä Paperia saat tulostimia, siitä. en tarvi vai. Se on ihan hyvä. Joo ei. Kyllä mulla on kotona noita, että. Ei, no. On meillä tää tämmönen ihan basic malli. Näähän on mennyt jo vähän muodista tämmönen. No mut mä en tarvitse. Tässä ei oo LED-valoa eikä. Joo. Käykö sitä, voiko tän maksaa niinku laskulla? Joo, me laitetaan sulle laskuperästä. Joo, no mä otan tällaisen. Tää on vaan 4 gigaa. Se on just sopiva. Okei. Joo. No mä pärjään tällä. No niin. Kiitoksia hyvin paljon. Joo. Palaan taas. Moi moi. No niin, nyt voin vihdoin tallentaa koulutyöni. Joo, laitaanpas vähän musaa täällä. Jotain tallella. No niin. Hei! Mä olin just tallentaa. Hei! Mitä täällä tapahtuu? Hei. Mitä Onni varis mukaan? Namu. Hei, mä haluan nyt tallentaa tän mun tiedoston vaan. Ai Onni varis vai? No todellakin. Hei, nyt lopet. Mene se pois. Nyt mä laitan tän pois. Mä laitan pois. Pois. Halua, en halua. No niin, hyvä. Toisen biisin tuolta. Joo, täällä. Joo. Se onkin niinku aika. Enää kuvia täällä ois. Profiilikuvia, joo. Tää on ihan kivan näköinen. No niin. Olisiko jotain pientä, hyvä pikku kohteliaisuus. Mitä mä laittaisin? Olet. Chili. Ei chili. Miksi tää temppuilee taas? En mä halua sydämiä laittaa. Miksi se kommentoi sen siinä? En mä painanut mitään. Hei, nyt pois tästä kuvasta, pois kuvasta. Onkohan ne siellä? Toivottavasti ne on. Hei, sori näistä, koska se oli... Mitä? Älä räjähä hei. Mennään nyt. Joo, nyt riittää. Ei, nyt mä vien tän takaisin. Joo,
kävi semmonen juttu. Täällä on jotain ihmeellistä täällä. Mä en oikein niinku... Ihmeellistä. Jotain ihmeellistä täällä oli, että mä haluan jonkun uuden. Tää nyt ei toiminut siis niinku mä halusin. Kerrotko vähän tarkemmin, että mitenkä? No se alkoi temppuilla jotain ihan omia juttuja tekee tälle tietokoneen. En mä tiedä, onko se nyt jotain niinku viruksia tai jotain. Mä en niinku... Jotain se teki. No joo. Muistia se ei aina kantanut yhtään lisää. Okei, no mä pistän sen nyt tohon tänne kaappiin, niin katsotaan sit. Mutta tiedätkö, kun mä ihan sua varten tässä ajattelin, kun sä viimeksi kävit ja toi meidän tulostin ei kelvannut, niin tässä on sit Mikäs tää on? uusinta uutta. Tää tulostaa 5 paperia kerralla. Tässä on niinku, saat laitettua osiin sen näköjään tästä ja Joo, kyllä. musteet vaihat ihan niin silmän räpäyksessä. Tää on niinku yksinkertaisen miehen ystävä tämä. Ja tosiaan niin keittiöveitsisarja sisältyy hintaan. Nyt jos tilaat heti ja saat lisäksi HP liittimen ja tanuvarkassa. Voit laittaa liittimen kassiin ja kantaa mä kyllä toisaalta ostaisin sitä, mutta mä asun mummon luona, niin siellä on voit viedä mummollekin, se käy ihan kassi. Sillä on jo yksi tulostin tuolla noin, että okei. Mä en nyt niinku ehkä kehtaa ostaa mummolle. No jos me nyt lähdetään taas... Muistitikkua kyllä haluaisin sen korvauksen, sen uuden muistitikun. Ei tää ei ollut hyvä vai? Se ei ollut hyvä. Ei kiitos. No jos mä nyt sulle tästä samanlaisen laitan sitten tulemaan. Joo, kuitenkin ei oo sama. Se ei oo sama tikku, mutta se on joo. samaa sarjaa, että se voi olla, että tää toimii vähän paremmin. No mitäs jos tää nyt ei toimi nyt? Se ei toimi, no sit tuut uudestaan, niin katsotaan näitä tulostimia vielä ja en mä niitä tulostamia. uutta tikkuakin sitten kyllä. No mutta jos tän kerran vielä mä kokeilen, että jos katsotaan. Sitten mä lähden tohon naapuriin ja giganttiin. Älä sinne mene. Tuu takaisin vaan, että mene nyt koittamaan. Ja... Mä menen nyt koittamaan. Okei. Palaillaan taas. Kiitti. No niin, mitenköhän tää toimii noin, että... No niin, nyt jos tää saisin tallennettua. Poiskaa! Badass. Mikä? Mistä nää tulee näitä videoita oikeesti? No niin, mikä? Nyt alkaa mennä jo hermot tää hommas, hei. Miten tää toimii? Mä haluun tallentaa mun Israelin esitelmän joo. Pitääkö mun mennä sen saman kaverin juttu sille taas? Se on mentävä. Vai toimiiks tää nyt? Hei. Nyt menen kokonaan pimeäksi. Mitä mä teen? Joo. Mitäs tän veli? Tää ei vieläkään toimi. Taskutulostimen löysin sulle. Pieni tikkus, no niin. No terve. No päivää. Mitäs saisi olla? On muistitikkuja. Muistitikkuja. No meillä itse asiassa on täällä erittäin hyväksi todettu malli. Tältä näyttäisi, niin mitenkäs kelpaisi? Minä otan tämän. Tämä, hyvä. Kiitos.